Hyvää päivää kaikille tasapuolisesti. Tässä videossa yritän näyttää teille, kuinka helposti ja nopeasti tapahtuu 3D-mallin rakentaminen kämpän pohjatuman perusteella Blender 3D-sovelluksessa. Kun videon pituus pitää olla noin 3 minuuttia, ei tietenkään minkäänlaista tutoriaalia siitä ei onnistu. Koko työ vie noin 10 minuuttia aikaa, eli videosta leikattu noin 2/3 osaa. Tämä työ on tehty oikein yksinkertaisella tavalla. Olen käyttänyt vain muutama näppäimistön painiketta ja hiirtä. Video käsitelty Videopad Pro-sovelluksella, joka mielestäni on paras Android-käyttöjärjestelmässä toimiva videoeditori, vaikka ei ole ilmainen. Nyt jätän teitä katsomaan rauhassa videon loppuosa. Jos teille herää kysymyksiä, voitte esittää niitä kommentteissa videon alla. Kiitos katsomisesta. Tekstiä lukenut Speake. Näkemiin.